Ensi tiistain klubi 04 kotiottelu lähestyy ja haastattelupisteelle saatiin kapteeni Severi Murto ja valmennustiimistä Juuso Kevaari. Tosiaan nyt on vuoden ensimmäiset treenit, oliko se Luonnonnurmella takana? Miltä toi kenttä vaikutti? Siis mä voin aloittaa, kun mä tossa enemmän treenasin. Siis on tää nyt ihan eri laji kuin tossa muovimatolla pelaaminen. Tää on se jalkapallo ja toi on jotain välimaastopalloa. Kiva, että päästiin nurmeksi. Joo, kyllä tossa niinku Luonnonnurmi on aina selkeästi niinku meidän joukkueelle huomattavasti parempi. Tää ehkä antaa vähän paremmin anteeksi noita niinku ehkä huonoja tatseja ja tommosia, että on sopii huomattavan paremmin niinku jengille. Vaikka pehmeä tatsi onkin paljon. Aika pehmeä tatsi onkin, mutta on tää jalkapallo enemmän. Ja... Kyllä, kyllä. CV, sä pelasit viime pelissä kauden ekat minuutit, semmoset noin 50 minuuttia. Onks ensi pelissä luvassa enemmän? On kyllä kentähoitajat on niin hyvää duunia tässä tehnyt, on enemmän. On enemmän. No Kiffen otti tosiaan viime pelissä kauden avausvoittonsa ja peli näytti jonkin katsomoon paljon paremmalta. Miten te näette, mikä oli siinä takana? No olihan se niinku enemmän hallus, tehtiin enemmän yhdessä hommia ja sitten niinku näki sen, että tuli sitä niinku hyvää fiilaria ja itseluottamusta sinne, niin kyllä se niinku vaan kaiken alku on se, että saadaan hyvä fiilis. Miten sitten, onko vielä jotain kehitettävää pelaamisessa? No kyllähän siitä löytyy koko aika tossa, ainakin tehokkuus ja tietyt asiat, että voidaan aina olla parempia pallon kanssa. Ja niin kuin sanoin, niin tänään näytti jo hyvältä sillä, että pystytään hyvin pitämään se pallokin, ettei kimpoile enää niin paljon kuin aikaisemmin. Hyvä. Kaikkea pitääkin. Tiistaina edessä kovin mahdollinen haaste. Siellä on sadakärki vastassa. Klubi 04 voittanut kaikki pelit puhtaalla pelillä. Ei ole päästänyt maaliakaan. Miten te näette, mitkä on ne keinot, joilla Klubi 04 saadaan hoidotettua? No, Kille sanoo, niin kukaan ei ole nopea polviltaan. Tehän pelataan omilla vahvuuksilla ja hyvällä let's go meiningillä lapioidaan menemään. Mä luulen, että sitä kautta saadaan tulosta. Valmennus saattaa olla jotain eri mieltä. No ei, kyllä me lähdetään sillä, että katsotaan, että nuoret pojat ei pääse juoksemaan ihan vapaasti ja ollaan tarpeeksi lähellä. Ja jos ei muuta, niin laitetaan sitten polvilleen pojat. Nostaisitko jotain esille vastustajasta, Juuso? Onko siellä joku yksittäinen pelaaja tai pari, ketä pitää ottaa erityistarkkailuun? No onhan siellä nämä, jotka on tehnyt jo liigatyötyypin ja viime ottelun maalintekijä Varanovi, niin hän teki jopa kaksi siinä ottelussa, niin kyllähän se pitää. Ja sitten niin kuin ehkä isoin hahmo varmaan joukkueelle ja tärkein hahmo löytyy sieltä maalista, kun siellä on kuitenkin Reguero, joka on sen verran kokenut, että se tuo sinne semmoisen rutiinin ja varmuuden alakertaan. Varmasti ne on semmoiset vastustajan isoimmat ja tärkeimmät pelaajat. Kyllä. Näillä tunnelmilla eteenpäin. Kiffen klubi 04 ensi tiistaina kello 19 Töölön pallokentällä. Kiitos Seve ja Juuso. Kiitos. Tämä on kuntoreini maalivahdella. Ja analysoidaan sitten, miltä näyttää työtäminen tässä. Defense! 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 Defense!